perusasiat, että mistä tässä uudistuksessa on kyse. Joo, nyt pakko sanoa, että mä yritän tässä kahdella näytöllä pyöriä ja mä en tule nyt näkemään mitään puheenvuoropyyntöjä tai kommenttipyyntöjä. Luulen ainakin näin ja katsotaan, miten tämä esitys etenee tässä, että antakaa mulle vinkkiä, jos joku menee päin prinkkalaa, sopiiko Joo, näin? Joo, kyllä. Ja kyllä. Käy tosiaan sen aiheen läpi ja keskustellaan ja katsellaan niitä chatteja sitten sen jälkeen. Mutta nyt mä sanon, että tervetuloa, esitelkää itsenne ja olkaa hyvät. Jos minä vaikka aloitan tässä, kun esitystä yritän pyörittää parhaani mukaan, niin nimeni on Niklas Toog ja olen palvelupäällikkönä Uudenmaan TE-toimistossa meidän yritys- ja rekrytointipalveluissa. Ja periaatteessa voidaan kiteyttää se niin, että minä vastaan henkilöasiakkaiden, henkilötyöhakija-asiakkaiden palvelusta Keski-Uudenmaan alueella. TE-toimistossa on sinänsä erikseen sitten niin sanotut yrityspalvelut, jossa enemmän keskitytään työnantajien kontaktointiin ja palvelemiseen. Ja sitä sitten meillä on muu porukka hoitamassa. Nyt en osallistujalistaakaan tässä näe, niin täällä on varmaan paljonkin tuttuja eri yhteyksistä ja näin poispäin, mutta kiitos siitä, että olen saanut kutsun ja saa olla mukana täällä. Ja kollegat Laura ja Aki sitten Tuusulasta Hyvinkäältä varmaan täydentää tässä, kun mä näen eteenpäin ja päästään vähän konkreettisempiinkin asioihin. Isossa kuvassa tässä koko asiassa ja palveluiden järjestämisvastuun siirtämisessä kunnille tai yhteistoiminta-alueille on nykyhallituksemme osa työllisyyden edistämispolitiikkaa ja tässä on arvioitu, että tarvittaisiin uudistaa tätä meidän työllisyyspalvelukenttää. On käytetty sellaista pohjoismaista mallia tässä taustalla ja ajateltu, että sisällöllinen ja rakenteellinen muuttaminen kohti sellaista olisi Suomelle eduksi. Ja tässä on tarkoitus keskeisenä tavoitteena on järjestää työllisyyspalvelut niin, että ne tukee alueiden elinvoimaa ja lisää samalla työllistymistä ja samalla pystyen hyödyntämään kuntaekosysteemejä ja niitä monia mahdollisuuksia, mitä siellä on. Työllisyyspalvelujen lisäksi myös tietysti elinvoimapalveluita ja koulutuspalveluita. Ja hallitus on nyt esityksensä antanut näistä järjestämisvastuun siirtämisestä tuossa lokakuun alussa. Ja nyt materiaali ja esitys on sitten koneiston purtavana ja työstössä tässä, kun mennään eteenpäin ja parhaillaan. Tämän koko kuvion keskiössä on kannustava rahoitusmalli tai kannustavaksi rahoitusmalliksi kutsuttu asia, jossa tämä vastuu koko työttömyysturvasta siirtyy kuntien vastuulle ja alkaa nykyistä aikaisemmin ja kasvaa portaittain. Ja työttömyysturvan rahoitusvastuu tässä alussa, niin kasvu, jota lasketaan, että tässä tulee, niin kompensoidaan kunnille täysmääräisesti peruspalvelujen valtionosuuden lisäyksellä. Palvelut muodostavat uuden valtionosuustehtävän, johon osoitetaan 100-prosenttinen valtionosuus. Peruspalvelujen valtionosuuden lisäys kohdennetaan lisäksi puoliksi työikäisten väestön ja puoliksi työttömien määrän perusteella ja myös kotoutumiskoulutuksen osalta vieraskielisyyskriteerin kautta. Tässä kokonaisuudessa on mietitty tietysti tiedonhallintakysymyksiä ja esitys sisältää tällä hetkellä sellaisen aspektin, että käyttövelvoite tämmöisen valtion ylläpitämään asiakastietojärjestelmään tulisi, jotta koko asiakastietokäsittely pysyy yhtenäisenä ja asiakastietojen käsittelyyn liittyvät tietoturvakysymykset tulee huomioiduksi ja tietosuojariskejä voidaan vähentää. Ja lisäksi tällaisten järjestelmien hankkiminenkin ihan luonnollisesti on iso kysymys, iso haastekin,
ja tällaisella järjestelyllä vältettäisiin hankintalainsäädäntöhaasteet ja sitten arvioidaan myöskin, että kustannuksia tietojärjestelmien ylläpitämiseen ja kehittämiseen saadaan sitten pidettyä jossain järkevässä hallinnassa. Ja tätä toimeenpanoa tuetaan, sitä toimeenpanoa suunnitellaan tällä hetkellä. Tässä tulee moni taho olemaan keskiössä, ELY-keskukset, KEHA-keskukset ja työ- ja elinkeinoministeriön ohjauksella toki. Laaditaan laaja muutosohjelma, koska täällä taustalla on semmoinen ajatus, että koko TE-hallinnon nykyhenkilöstö likimain siirtyisi kuntiin liikkeenluovutuksella niin sanottuina vanhoina työntekijöinä. Toki TE-hallinnossa tulee olemaan tai on tällä hetkellä tehtäviä, jotka kaikki eivät tule siirtymään kunnille, mutta suuri osa kuitenkin tästä nykyhenkilöstöstä siirtyisi ja sinänsä tässä vaiheessa ei tavoitella henkilöstön vähennyksiä lainkaan, että koko tämän ajatuksen pohjoismaisesta työllisyyden hoidon mallista takana on sellainenkin ajatus, että tämmöinen resurssointi on ehkä ollut vähän vajaata Suomessa suhteessa esimerkiksi muiden Pohjoismaiden panostuksiin viitaten tai verraten. Ja loppupäässä kuitenkin lähtee varmaan ihan perustuslaistakin, että työvoima on valtion erityisessä suojeluksessa periaatteista, niin tässäkin ollaan sitten liikkeellä sillä tavalla, että valtiolla säilyy kokonaisvastuu työllisyyden hoidosta ja siitä huolimatta, että palvelujen järjestämisvastuu siirtyy kunnille, niin työvoimapalvelujärjestelmä ja sen toimivuus valtakunnallisella tasolla jää valtion käsiin ohjaukseen ja valvontaan edelleen. Kyllä, voidaan oikeastaan sanoa, että valtiolle tulee tässä työllisyyden hoidossa sellainen työllisyyden hoidon koordinaattorin rooli, eli seurataan työllisyysalueiden toimintaa, työllisyysalueet raportoi tästä valtiolle. Eli se nostetaan vähän korkeammalle tasolle jatkossa. Nyt katsotaan, päästiinkö eteenpäin. Laura, ole hyvä. Kyllä. Eli tosiaan nyt tarkastellaan tätä samaa asiaa pikkusen enemmän ehkä kuntien näkökulmasta. Eli tosiaan tällä palvelurakenteen siirrolla tavoitellaan sen tyyppistä toimintamallia, että saataisiin edistettyä parhaalla mahdollisella tavalla sitä työntekijöiden nopeaa työllistymistä ja lisättäisiin työ- ja elinkeinopalveluiden tuottavuutta, sen saatavuutta ja sitä vaikuttavuutta ja myös monipuolisuutta. Ja tällä hallituksen esityksellähän tavoitellaan 7 000–10 000 lisätyöllistä. Ja tosiaan tästä aikataulusta vielä sen verran, eli tämä hallituksen esitys, kuten Nikkikin sanoi, on annettu eduskunnalle nyt lokakuussa 2022. Ja valmista pitäisi tulla, mikäli eduskunta tämän lakiehdotuksen hyväksyy maaliskuussa 2023, jonka jälkeen meillä on voimassa oleva laki TE-palveluiden järjestämisestä. Nikke, siirry vaan eteenpäin. Joo, tosiaan kunnillahan on ihan hyvät lähtökohdat tarjota asiakkaille kohdennettuja ja paikallisten työmarkkinoiden tarpeisiin sopivia palveluita. Ja tosiaan tässä esityksessä ollaan mietitty sitä, että työllisyysvaikutus syntyisi erityisesti siitä, että työttömyysjaksoja lyhentävä kunta tai työllisyysalue, oikeastaan kunta, hyötyy tästä taloudellisesti, että palveluja viedään lähemmäs sitä paikallista tasoa. Ja tosiaan kunnillehan tulee tämän uudistuksen myötä lähes 100 uutta tehtävää, että kyse ei ole todellakaan mistään pienestä uudistuksesta. Ja itse koen sen, että tämä lähipalveluiden kehittäminen ja kokoaminen lähelle asiakasta tulee olemaan tämän uudistuksen keskiössä. Ja tietysti lisäksi tulee sellaisia tehtäviä, jotka sitten on, laitatko vielä sen edellisen kalvon?
Eli tosiaan sellaisia tehtäviä, joita on kannattavaa keskittää esimerkiksi työllisyysalueiden välisiksi tehtäviksi, jotta saadaan tiettyjä kustannussääntöjä tai säästöjä sekä pystytään turvaamaan alueella oleva erityisosaaminen tiettyjen tehtävien hoitamiseen. Nyt voidaan mennä eteenpäin. Ja tosiaan meidän tilanne alueellisessa valmistelussa on tällä hetkellä se, että Keosote-alueella meidän kunnat jatkaa edelleenkin sitä neuvottelua työllisyysalueen muodostamisesta. Ja tässä on edelleenkin mahdollisuus pariin eri vaihtoehtoon. Eli kukaan kunta ei ole tehnyt vielä lopullisia päätöksiä siitä, että mikä on se rakenne, mihin kunta sitten liittyy tätä työllisyyden hoitoa tekemään. Ja tosiaan nyt ollaan kuitenkin sovittu sitten Keosote-kuntien kesken, että se takaraja sille päätökselle liittyä siihen valittuun työllisyysalueeseen olisi maaliskuun lopussa 2023, kun se laki TE-palveluiden järjestämisestä on käsitelty ja hyväksytty eduskunnassa. Silloin me todella tiedetään se, että tämä muutos tulee tapahtumaan, eikä siinä enää tule sellaisia viivytyksiä, jolloin meidän täytyy tehdä sitten se päätös siitä, että mikä se työllisyysalue on. Mennään vaan eteenpäin. Ja nyt sitten Keosote-kunnat on käynnistäneet tällaisen esiselvityksen, eli ollaan palkattu siihen ulkopuolinen konsulttiyritys, joka meidän kanssa lähtee sitten pohtimaan tätä työllisyysaluetta, jossa olisi mukana 6 kuntaa, eli Hyvinkää, Järvenpää, Mäntsälä, Nurmijärvi, Pornainen ja Tuusula. Ja tosiaan tässä selvityksessä tullaan nyt sitten esittelemään vaihtoehtoja palveluiden organisointiin, eli niin sanottuun palvelustrategiaan liittyen, ja pohtimaan hiukan sitä, että jääkö näihin jäsenkuntiin joitakin täydentäviä työllisyyspalveluita, vai tullaanko integroimaan kaikki työllisyyspalvelut ja siirtyvät TE-palvelut tähän uuteen työllisyysalueeseen. Sitä ei olla vielä päätetty, että onko se kuntayhtymä vai järjestetäänkö se vastuukuntamallilla, eli tässä oli nyt sitten vähän hätiköityä tekstiä. Ja tosiaan selvityksen kulut tullaan jakamaan Keosote-kuntien kesken. Ja nyt sitten tosiaan Aki voisi täydentää ja kommentoida vielä, eli tämmöisiä vahvuuksia ollaan tunnistettu tässä meidän 6 kunnan työllisyysalue selvityksessä. Tai siis ennen kuin lähdetään selvitykseen, ollaan tunnistettu tämmöisiä asioita, eli jos lähdetään niin kuin katsomaan näitä hyvinvointialueen rajoja ja noudatettaisiin niitä tässä työllisyysalueen muodostamisesta, se voisi helpottaa sopimista ja palveluiden koordinaatiota niiden pidempään työttömänä olleiden asiakkaiden osalta. Ja tietysti tässä vahvuutena olisi myös se, että olemassa oleva yhteistyö Keosote-kuntien kesken, se helpottaa näistä lukuisista asioista sopimista. Sitten sellaisia tunnistettuja haasteita tässä kohtaa on se, että mikäli lähdetään perustamaan uutta kuntayhtymää, perustaminen tulee olemaan todella työläs prosessi ja aikaa tähän valmistautumiseen, eli tammikuun ensimmäiseen päivään vuonna 2025, sitä on todella niukasti. Sitten tosiaan se, mitä tässä nyt on huomattu, on myös se, että tämä uudistuksen niin sanottu e-osio näyttäytyy tässä mallissa ehkä hiukan pirstaleisena. Meillä on tällä alueella kuntien rahoittamia yrityskehittämöjä useampia kappaleita tai useita. Ja tosiaan tässä vaiheessa pidetään ihan semmoista rivakkaa tahtia, eli tarkoituksena on saada tätä selvitystä siten valmistumaan, että 19.12. meillä olisi lopputulemia, jotka voidaan sitten 6 kunnan tai kaupunkien johtaville henkilöille esitellä. Tuliko sulla Aki tähän jotakin lisättävää tai muuta sellaista, mitä haluat sanoa? Joo, tämähän tietysti on iso päätös ja tämähän on poliittinen päätös siis, eli meillähän täytyy olla hyvät selvitykset ja perustelut sitten sille, että mihin ylipäätään päädytään. Ja poliittinen päätös vaatii tietysti sen poliittisen prosessin päätöksenteon, että saadaan se aikaiseksi, niin
tässä ollaan jo valmisteltu tietysti kunnissa myös siihen suuntaan on tota niin eri tota niin varmasti kaupunginhallituksessa ainakin meillä Hyvinkäällä on ja on valtuustossakin asiaa jo esitelty alustavasti, mutta tietenkin kun tässä vaiheessa ei ole mitään päätöksiä ja itse asiassa lakiakaan kun ei ole vielä hyväksytty, niin eihän me voida sitten niin kuin hirveän pitkälle vietyjä johtopäätöksiä lähteä tekemäänkään. Ja tämä selvitys mun mielestä tuo todella paljon lisäarvoa tähän päätöksentekoon ja siihen tulevaan valmisteluun sitten varsinkin. Kyllä. Me ollaan saatu tässä valmistelutyöryhmässä nyt jo käyttöömme sellainen mahdollinen TE-palveluiden asennuskaavio, joka sisältää vähintään 200 pientä yksityiskohtaa ja asiaa, jotka pitää sopia ennen kuin toiminta voidaan käynnistää. Eli tekemistä kyllä riittää. Mennäänkö eteenpäin? Joo, tässä oli tosiaan Mikko Kesältä tuli tämmöinen hyvä kaavio, jossa tätä selvityksiä, esiselvityksiä, sitä järjestäytymistä ja valmistautumista ollaan kuvattu tällä tavalla aikajanassa. Eli tämä pikkasen hahmottaa sitä, että missä ollaan tällä hetkellä menossa ja mitä kaikkea meidän pitäisi saada tehtyä vuoden 2023 ja 2024 aikana, että tämän tyyppinen uusi työllisyysalue ja toimeenpano saadaan tehtyä ennen vuotta 2025. Ja nyt tosiaan ollaan tuolla vasemmassa laidassa, eli vielä tässä esiselvitysvaiheessa. Nyt kootaan niitä kaikkia olennaisia tietoja, esimerkiksi näitä tämmöisiä tämänhetkisiä kustannuksia kunnista. Tehdään tietopyyntöjä tuonne TE-palveluiden suuntaan ja ELY-keskuksien suuntaan, jotta saadaan sitten myös näistä niin kuin siirtyvistä palveluista kaikki kohdallinen tieto meille käytettäväksi tähän esiselvitykseen. Ja sitten tosiaan tässä nyt näkyy, että siinä vaiheessa, kun lait vahvistetaan, niin siirrytään oikeastaan sellaisten varsinaisten selvitysten suunnitelmien ja päätösten aikakauteen. Ja siellä tosiaan tulee sitten asioita, jotka pitää saada selvitettyä ja yhteen koottua. Ja siellä on tosiaan erilaiset taloussuunnitelmat, sitten on nämä henkilöstösuunnitelmat, lukumäärät, kustannukset, palvelusuunnitelmat, eli tämä tarkempi palveluiden organisointi. Ja toki sitten isona asiana palvelukanavat ja ne toimipisteet, joita tämän työllisyysalueen sisällä olisi. Ja tietenkin yksi iso osa on se, että lähdetään valmistelemaan niin vuoden 2024 talousarviota, jossa sitten tämä järjestäytyminen ja käynnistyminen näkyy jo aika isosti. Sitten tosiaan vuosi 2024 on ehkä vielä tiiviimpää valmistelua. Tosiaan siellä tulee sitten tämmöiset kuntayhteistyö ja nämä yhteistyöelimen perustamiset, tulee muutokset hallintosääntöön ja sitten tehdään viimeiset päätökset näistä henkilöstö- ja toimitilaratkaisuista, aloitetaan tarvittavien henkilöiden rekrytoinnit, tehdään kumppanuussopimukset ja tietenkin yhtenä tärkeänä osiona hahmotellaan tämä vuoden 2025 talousarvio, joka tuleekin sitten olemaan jo sitä itse palvelutuotannon aikaa ja sen täytyy aika tarkalla tasolla jo sitten vuoden 2024 neljä syksyllä ollaan. Ja tosiaan oikeastaan edellytys olisi se, että me saadaan tämä toiminta ylösnostettua ja käynnistettyä jo ennen tammikuuta 2025, jotta näihin palvelutuotantoihin ja asiakaspalveluihin ei tulisi hirmuisia katkoja tässä toiminnan käynnistymisprosessissa. Haluaako Aki tai Nikke sanoa tähän vielä jotakin? No, ehkä suoranaisesti ei tähän liity, mutta kuitenkin olennaisesti liittyy tämä sote-alue ja yhdyspinnat on tärkeitä siihen ja sitähän me ollaan nyt jo aloitettu soten kanssa rakentamaan ensi vuodelle kuntien uskuntaa ja sotea ja koitetaan saada sitten myös sitä sosiaalista työllistämistä niveltymään tähän meidän
tai meidän työtä niveltymään siihen sosiaaliseen työllistämiseen, eli sote-puolen työllistämisasioihin. Ja sittenhän tässä on tulossa muitakin muutoksia ennen tätä 25, että palkkatuki muuttuu jonkun verran tässä matkan varrella ja varmasti paljon muuta, että on tulossa tämä valtakunnallinen osatyökykyisten yritys aloittaa toimintansa tai on jo aloittanutkin. Ja, että nämä kaikki liittyy kaikkeen, ja, mutta että isoista asioista on kyse. Ja niin kuin Laura sanoi, niin tässä on niin monta monessa, että erilaisia työryhmiä varmasti joudutaan talouden näkökulmasta, henkilöstön näkökulmasta ja monista muista eri asioita perustamaan sitten sekä kuntiin tietysti, mutta valtiopuolella varmasti siellä on varmaan jo tehtykin asiaa, mutta meillä kunnissa tietysti odotellaan nyt ainakin sitä maaliskuuta tässä kovasti, että mitä sitten tapahtuu. Kyllä, ja yksi tämmöisistä isoista kokonaisuuksista, jotka meidän pitää vielä miettiä tässä TE-palveluiden siirtovalmistelun ohessa, niin tietenkin tämä kotoutumisen uudistuminen ja jatkossa se palveluiden organisaatio suhteessa tähän työllisyysalueeseen. Se on nyt ollut vähän semmoisena niin kuin oheisena tässä, mutta toki vaatii sitten myös sitä huomiota ja mietintää, että saadaan nämä kaksi uudistusta myös keskustelemaan keskenään ja pelaamaan hyvin yhteen. Joo, tässä voisi ehkä todeta noin yleisesti Uudenmaan tilanteesta, että tässä alueilla on tätä valmistelua tähän liittyen lähdetty tekemään. Ollaan hyvin eri vaiheissa näissä prosesseissa, että joillakin alueilla saattaa olla jo periaatteellisella tasolla nämä vaihtoehdot niin kuin tarkemmin määritelty tai olemassa, mutta kuitenkin paljon keskusteluja eri suuntiin käydä, ja tämä sote-palveluiden ja hyvinvointialueiden kysymys, se on tietysti vienyt nyt aikaa varmaan jokaisella alueella, ja edelleen on asioita, jotka osin voi olla jopa ratkaisematta vielä, vaikka tässäkin vaiheessa aikaa ollaan alueilla. Ja sitten tässä on tämä lain voimaantulo, niin tietysti sitäkin odotetaan varmaan kunnissa yhtä lailla kuin täällä TE-puolellakin jollain tavalla, että onhan tässä semmoisia kysymysmerkkejä osittain vielä ilmassa, ja se käsittely, mikä prosessissa on, että miten niiden suhteen käy ja näin, ja ehkä tuolla taustalla sitten kummittelee vielä sote- ja maakuntauudistusyritykset tuolta aikaisemminkin. Mutta ainakin ollaan nyt pidemmällä kuin koskaan tämmöisessä ajatuksessa. Eri alueilla ollaan eri tilanteissa, ja kohti sitä maaliskuuta kun mennään, niin asiat varmaan tiivistyy ja sitten päästään konkreettisemmin eteenpäin. Ei ehkä muuta tässä vaiheessa. Kyllä. Me ollaan käytetty tämä 20 minuuttia, mutta tässä vaiheessa meillä vielä kohtaamon tämä tilaisuus jatkuu, ja nyt ajattelinkin kysyä, että onko teillä tämmöistä niin kuin pohdittavaa tai kysymyksiä tai jotakin asioita, joita olette miettineet mielessänne liittyen tähän uudistukseen? Mä voisin tässä vaiheessa vaikka katkaista tuon meidän tallennuksen, niin varmasti kysymyksiä on. Tämä on kuitenkin niin silleen kuuma peruna, niin pieni hetki. Otetaan tallennus, lopetellaan se tuosta.